No niin, se on morjesta kaikille. Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään meillä on täällä vieraana Sami Harmaala ja Jallis Harkimo. Me aiotaan puhua nyt teidän kanssa raha-asioista. Heitään tähän alkuun, että miten tuhlasitte teidän ensimmäisen palkan? Mä voin vaikka aloittaa. Mä muistan sen aika tarkasti vielä. Tehtiin meidän ensimmäinen TV-sarja 2012. Me oltiin semmosia pieniä kossin natiaisia. Asuttiin vielä kotona äitin helmassa. Sitten semmoiselle ihmiselle, joka vähän ajelee skootterille ja raha menee maksimissaan 10 kuussa bensaa, niin se oli aika iso raha, mikä siitä tuli yhtäkkiä sille, ja se meni myös aika äkkiä. Mihin se meni? Hyvä kysymys. Mietin sitä edelleen ja toivon, että se olisi mennyt ihan niin äkkiä, mutta se meni aika semmoiseen niin kuin mukavaan elämäntyyliin. Että hirveä määrä pizzaa ja ostelin vähän mukavuuksia. Ja, kyllä. Mutta siinä opin sitten kantapään kautta vähän ehkä säästämisestä, mutta siitä ei kyllä jäänyt mitään jäljelle siitä rahasta. Sanotaanko 3 kuukautta, niin ne oli pois. Oliko tämä myös sinun ensimmäinen duunipaikka? Joo, kyllä se varmaan ensimmäinen tämmöinen kunnon virallinen työsuhde oli. Minkä ikäinen se oli? Ehkä 17, 18. Mitäs siellä olisi sulla? Muistat sä enää? Muistan. Se oli semmoisen. Me oltiin mun broidin kanssa semmoisessa leffassa mukana, mun faija kuvasi sen, kuin Iloinen Linnanmäki. Siellä tehtiin viikko siellä Linnanmäestä. Sitten me saatiin sit palkka, niin me ostettiin leijonakellot. Oliko on kello kuitenkin, että ei leijona mitään muuta? Kellot. Okei. Okay. Leijonakellot. Toihin kuulostaa ihan fiksulta verrattuna. Me oltiin niinku näyttelijöitä. Mä en ollut kauheasti mukana, mutta mun broidi oli enemmän. Onko tää kello edelleen tallessa? Ei oo. Ei. Mihin se on? Siitä on kuule niin monta vuotta aikaa. Mutta me oltiin kuitenkin näyttelijöitä ja me saatiin palkkaa. Kyllä. Mites, mikä on ollut sellainen niin kuin vähän isompi ostos, mitä te olette näin niin jälkikäteen miettineet, että on ollut turha, huono? Mm. No viime vuonna mä ostin sellaisen 280 tonnin veneen ja mun mielestä se oli ihan saatana turha ostos. Niin mä myin sen Jetrolle tänä vuonna. Tulisi paljon veneiltyä? Ei kauheasti. Mutta nyt se on Jetrolla, se vietiin viime viikolla sille Turkuun ja nyt se on sillä se menee. No, se maksoi saman, minkä mä olin ostanut sen ja pantiin vahinko kiertää. Tsemppiä Jetrolle. Mites Sami sulla? Mikä ostos on kaduttanut? Mä en muista, mikä olisi semmoinen, niin joka on kaduttanut tosi paljon. Mä muistan vain päinvastoin, että mikä on ollut kaikista paras ostos. Se oli maksoi 1900 € mun Opel Astra. Sillä on päässyt pitkälle. Se on mun lemppari ostos tähän mennessä. Okei. Okay. Kysytään toisinpäin, että mikä taas tämmönen, niin kuin, ja vastasit just pieneen ostokseen, mikä oli hyödyllinen, mikä tämmönen isompi ostos olisi, joka niin kuin, olisi ollut taas tosi hyvä, josta olette niin kuin tyytyväisiä, että nyt on tullut hyvät kaupat. Ja... No se talo, jonka mä asun Sipossa. No. Se on aika hyvä. No. Siellä mä asunut 15 vuotta ja asun loppuelämääsi. Okei. Okay. Joku hyvä ostos. Kyllä. Opelia ei saa mainita. Joku toinen. Ei sitä Opeli voi koko ajan. Varmaan sanoisin itsekin toi... Sä ostit kämpä just vai? Joo, just muutettiin Kirkkonummelle ja kyllä se on se niin kuin, tähän mennessä elämäni isoin ostos ja kaikista paras. Meinnätkö asua loppuelämä siellä? No toivottavasti en. Mä haluaisin semmoisen omakotitaloon, missä voi tehdä kaikkia hirveyksiä ilman, että naapurit kuulee. Missä tilanteessa raha on valvottanut teitä? Että ei ole oikeasti pitänyt miettiä joko, että sitä on ollut aivan helvetistä tai että sitä on ollut vähän turhan vähän. Se on kyllä mua ainakin valvottanut noin bisnekset aika monta kertaa. Silloin kun mä rakensin Artval-areenaa, niin mä valvoin kyllä aika monta yötä ennen kuin mä mietin, että saanko mä sen rahoituksen kasaan, vaikka mä olen laittanut kaikki jo, mitä mä itse omistin siihen, eikä tiennyt, että saanko mä sen loppuun, niin se tietysti valvotti, jos se olisi mennyt nurin, niin olisi mennyt omat ja vieraat ja sun lopuelämää siinä kiinni, niin totta kai se, silloin mä kyllä valvoin aika monta yötä. Kannattiko se? Kannatti. Sitten sain nukuttua hyvin, kun se pytinki oli pystyssä. Mutta ajattele, kun siinä olisi se kuoppa siellä Pasilas vieläkin ja kaikki ajaisi siitä ohi ja sanoisi, että tuossa on se Jalliksen kuoppa. Niin on se parempi. Sinne voisi mennä makaamaan. Eikö se parempi nyt, että siellä on se areena kuin että siellä olisi se kuoppa? Kyllä se on. Sehän saattaisi olla tietysti myös niin kuin nähtävyys. Niin. Jalliksen kuoppa. Ehdottomasti. Mulla olisi se olisi kauhean kiva. Sami, onko sulla ollut? No on mulla ollut yksi semmoinen iso juttu elämässä, mikä valvottiin, joka tietysti rahaan liittyy sikäli. Siis me oltiin noin 2-3 vuotta niin oikeudessa tuossa joku se aikaa sitten. Ja siinä oli isot rahat oli sikäli kyseessä, että riskit oli isot, että sieltä olisi voinut tulla ties minkälaiset oikeuskulut ja sitten vielä siihen sakot päälle. Me tehtiin meidän ekalla levyllä oli semmoinen biisi, joka kertoo ammiksi semmoinen Wunderboy ja sitten toi saksalainen Wunderbaum-yhtiö. Niillä ei ihan klikannut se biisi.
ei vissiin läpät jotenkin auennut. Sitten ottivat yhteyttä, että tämä ei ollut kovin hyvä biisi. Siinä sitten taisteltiin vähän aikaa ja kyllä siellä niinku, mä en stressaa hirveästi asioita ulkoisesti, enkä osaa ajatella sille, että nyt mua stressaa, mutta kyllä se varmasti niinku tuolla jotain damagea mun aivosolulle teki, että siinä oli kuitenkin tilanne, että mä en voinut tietää, että meneekö tämä, että loppuuko tämä meidän homma tähän sen takia, että meillä ei ole enää niinku, että me mennään niinku konkkaan. Mm. Me loppujen lopuksi päästiin tavallaan niinku off the hook, kun tai ei oltu enää niin sanotusti suoraan vastuussa siitä, vaikka sakkoja toki siitäkin hommasta tuli, mutta me pidettiin semmoinen kriisipalaverikin jätkien kanssa joskus, että okei, nyt jos kuvitellaan, että arviolta 100 000 nyt menisi tähän hommaan, niin miten, onko tästä enää mitä mahdollisuutta nousta? Ja oli se semmoinen tilanne kuitenkin reilu 20-vuotiaalle ihmiselle, joka ei mikään niin kuin rikas ole. Onko tullut koskaan sellaisia tilanteita, että on pitänyt turvautua vaikka friendiapuun pyytää vähän vippiä, rahaa? Kärjäsi joo, se toi meidän Justus Symsi yksi jäsen. Niin, onko se jotain hirveästi näillä videoilla? Joo. Joo. Ei ole muuten täälläkään. Ei ole tälläkään siis videolla. Ei ole tälläkään videolla. Joo. Siltä mä oon vipannut joskus yläasteen aikana, se varmaan muistaa tämän paremmin kuin minä. Mulla oli vähän semmoinen pelikone riippuvainen. Silloin kun pelikoneita sai vielä pelata alle 18-vuotiaat ja pistin sinne vähän kolikkoa menemään ja sit mä pelasin aina mun skootterin bensarahat. Mä asuin 15 kilsaa siitä kyliltä ja sitten pelasin siellä HPV ABC:llä pelikoneeseen vähän massia ja sitten huomasinkin kohta, että mulla ei ole bensaa skootterissa eikä myöskään rahaa ostaa bensaa. Meni aina siihen terrille, missä Joose istuu. Aina. Aina. Joka ikinen kerta. Istuiko Joose paljon alaikäisenä terrille? Joo. Siinä ABC:n terassilla ja sanoin silleen, että joo, heitäkö pitosen, niin mä pääsen kotiin. Oot sä maksanut Jooselle takaisin näin? No en, tietysti. No aika monta kertaa on lainannut ja aika paljonkin. Pietro. Kaveri emmä siltä. Niin siis lainaa multa, mutta silloin kun mä ostin jokerit, niin silloin mä keräsin kaikki kaverit mukaan ja ne auttoi mua siinä. Vähän antoi vakuuksia ja lainoja. Se on ollut varmaan vähän isompi laina kuin toi 5 € bensa. No oli se ehkä vähän iso. Ei se kauheasti maksanut, kun se oli melkein konkurssissa, mutta tarvii vakuuksia. Miten sitten, tuleeko teidän friendit paljon pyytämään teiltä vippiä? No, kyllä multa, kyllä mä oon lainannut aika monelle kaverille. Siis vähän liikaakin. Mä oon liian avokätinen lainaamaan kavereille. Onko se hyvä vai huono juttu? No niille se on hyvä, mulle se on huono. No joo, toi mies tehdään loogista. Mun nyt on tälläkin hetkellä saamisia, vaikka kuinka paljon. No, musta on hauskaa, että mä ylipäätään tässä puhun rahasta. Mulla on ollut nyt muutaman päivän euro 70 mun käytötilillä. Mun kaverit kyllä tietää, että multa ei välttämättä niin pysty tulla vaan. Voisin kyllä heittää. Tätä, jos joku on, niin haluaa sanotaan 70 senttiä, niin nyt olisi siihen mahdollis, mutta että hirveästi enempää en taivu. Euroa mä haluan säästää. Että jos tarvitsee jotain. Käykää nyt ihmeessä tilassa Justimuksen kanava, siellä on vain 500 000, niin hankikaa nyt pojalle vähän fyrkkaa. Joo. Joo. Jos ei tarvitse siis katsoa niitä videoita. F5, kun näpyttelee videoiden kohdalla. Voi vaikka avata moneen välilehteen, niin sitten tulee mainostuloja. Kavereiden kanssa voi tehdä sellaisen teppauksen vaikka. Tai tämä olisi tosi hauska. Joo. Itse asiassa. Oletteko te kovia säästämään tai teettekö te tarkat budjetoinnit, että miten te käytätte rahat vaikka viikkotasolla tai kuukausitasolla tai vuositasolla? Joo, mä nyt on tässä kaikenlaista läppää heittänyt, mutta mulle säästäminen on silti oikeastaan aika tärkeä asia. Mä oon silleen yllättävän business-orientoitunut henkilö ja on tuossa meidänkin firmassa toimitusjohtaja ja mua kiinnostaa kaikki, mikä siihen bisnekseen liittyy, mitä me tehdään. Kyllä mä säästän, mä en tee budjettisuunnitelmia, mutta mä kyllä niin kuin laitan säästöön joka kuussa rahaa ja oon tosi kiinnostunut sijoittamisesta. Mä en ole vielä aloittanut, mulla makaa tuolla Nordnetissä vähän massia. Mä voin kysyä sitten Jalikselta tämän jälkeen, että mihin mä ne laitan. Kyllä mä laitan joka kuussa säästöön rahaa ja en tee henkilökohtaisia elämäni laskelmia, mutta meidän firmassa kyllä totta kai silleen, että homma kasvaa. No kyllä koko bisneksen idea on, kun tekee bisnestä, että ne budjetoidaan ja ne katsotaan ne rahat, että ne riittää henkilökohtaisesta elämästä. Mä oon ne käyttänyt niin paljon kuin ollut, paitsi nykyään mä en enää käytä, mutta siinä vaiheessa en mä koskaan sitä niin kuin miettinyt. Kyllä mä pystyin itse laskemaan aina, että palkka riittää niihin kuluihin, mutta että en mä koskaan joutunut loppukuusta menee lainaamaan. Että kyllä mä sen verran budjetoinnut omat menot, mutta kyllä mä aika tarkkaan oppinut sen budjetoinnin ja sen, että tietää, että firmassa riittää rahat loppuun asti ja jos se ei riitä, niin sit pitää olla joku siihen, joku työkalu tai jotain tuommoista. Se on niin kuin mun mielestä
A ja O koko bisneksissä, jos meinaa pärjätä. Että, ja sitten mun mielestä on tärkeää, että käyttää rahaa sen verran kuin on, ettei ala käyttää semmoista rahaa, mitä on, koska silloin sä oot kusessa niin kuin lopuelämää, jos sä opit sen, että sä aina käytät vähän lisää ja vähän lisää. Että, kyllä sun kannattaa miettiä aika tarkkaan, että mikä se määrä on ja miten se käytetään. Oletko se ihminen sitä mä oon yrittänyt opettaa mun pojillekin sitä. Että nyt pitää olla helvetin tarkka sen rahan kanssa, että ei käytä semmoista rahaa, mitä ei ole. Otan tähän nopeat kysymykset ja vastaukset. Ootteko te säästäjä vai tuhlaaja? Budjetoija. Tuhlaaja. Kyllä mä oon säästäjä enemmän, jos pitää siihen paljon. Okei. Okay. Pihi vai ammelias? No vähän se riippuu. Sitä niinku pienenä oppi sitä, että joskus vieläkin tekee niinku äijö, kun ostaa kokista kaupasta, kun pienenä ei saa ostaa, kun ei perheellä ollut rahaa. Niin tänä päivänä, onko mulla oikeasti varaa ostaa toi kokis? Kyllä mä jossain asioissa on pihi ja jossain asioissa mä en oo sit yhtään. Et mä oon niinku molempi. Se on antelias. Ei siitä sen enempää sitten. Nyt puhutaan Sami siis raha-asioista. Mitä? Raha-asioista. Ai mistä? Rahasta? Niin. Aa, pihi. Joo, sitä minäkin. Joo. Oliko lapsena säästöpossua? Oli semmonen pyöreä. Yhdyspankin sininen säästöpossu, jonka mä aina hajotin ja vein ne rahat sieltä, kun heti tuli vähän. Siitä vähän vinkkejä. Joo, mulla oli kans säästöpossu ja mä veljen kanssa opettelin aina ne sopivat taktiikat, miten veitsellä niin avataan se pohjasta. Ja sitten pitää ravistella silleen tietyllä tavalla. Tai kyllä sen pystyi myös kääntämään ylös alasi ja koittaa sieltä raosta. No se oli kans hyvä. Sekin sit kun ne meni rikki, niin sit sieltä saa enemmän. Osakkeet vai rahastot? Osakkeet. Mutta pitää muistaa yksi semmoinen juttu, että rahastoissa, niin tänä päivänä pitäisi ostaa rahastoja, koska se verotus on parempaa rahastoilla, sä et joudu maksaa. Mutta se on pidempi juttu, selitä joskus. Ensi kerralla. No. Mua kiinnostaa osakkeet ihan vaan sen takia, että se on jotenkin siistimpää ottaa riskejä, kun mennä semmoisella perusvarmalla. Mutta rahastoissa on osakkeita. Niin on, mutta sitten taas se on silleen, että sä osat monta kerralla ja se on varmempaa kuin... Niin, mutta jos sä myyt ne sun osakkeet, sä joudut heti maksaa voiton. Käteinen vaan kortti. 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 Kaipaatko markkoja? Kyllä, niitä olisi paljon enemmän. Päivän vastaus. En mä muista niistä oikein mitään. En ole. Kannatteko te käteistä mukaan? No, mulla on kyllä, mä pyrin kyllä, että mulla aina, koska mun pojille ei ole luottokortti, niin mun pitää aina maksaa niille jotain. Niin paljon sä kannat käteistä mukaan? No ehkä satanen maksimissa. Jos mulla on kolikoita, niin mulla on semmoinen huono tapa, että mä nyt laitan varmaan, reflektoin tuonne teini-ikää vuosiini, mutta pelikoneeseen, jos on kolikoita, pääsee niistä eroon. Ja sitten tietysti onneksi jouse, että jos siitä jotain on. Aina voisi pitää sen kerran vippaa. Niin. Suurin kertaostos. No en todellakaan kerro. Suora vastaus, Sami. Mä tiedä, voiko kertaostoksissa sanoa siis. Opel Astra. Ehkä, mutta jos asunnon ostoa ei voi sanoa kertaostoksessa, niin sit se oli mun Opel. Mutta se on ollut mun paras ostos. Mä voin kertoa teille lisää tästä Opelista. Niin puhutaan tästä vähän myöhemmin. Oikein paljon kiitoksia Sami ja Jallis. Kiitos. Kiva, kun katsoitte videon. Pistäkää peukkuu, heittäkää alas jotain kommenttia. Voitte pistää toiveita tulevista videoista. Tilatkaa kanava, niin ette missään mitään. Se on mores. Muistakaa subskrrr. Sitä Opelista.